ne isot hepot tuli jo. Kai tykkää, että loiste on samassa veneessä. Tuu jo! Vesinäyttäjänä sieltä haetaan sille vettä. Joo, haetaan samalla heinää. Sä voit hakea vettä, niin mä haen heinää. Joo. Nyt on hepoilla vettä ja heinää, mennään huoneeseen Pessi, mä pääsen tosta ali. Joo, mennään! Nyt mä vapautan teidät. Teidän korkotaanko hepoilla kaikki kunnassa? Ei seurata noit poneet. Mennään heinää kun tää aintauksen heinä on pahaa. Mennään sisään kun mulla on kylmää. Okei, toivottavasti siellä ei oo ketään. Tästä täältä löytyy! Hei, viinirypäleitä! Makoisaa! Au! Kuka sammutti valot? Hei Bessi, mitäs täällä on? Muista. Mitä täällä on tapahtunut? Mitä tuolla on? Minä menen selvittämään. En uskalla katsoa. No niin, nyt ne on hoideltu. Oi, sankari! Mennään takaisin tallille. Täällä on aivan liian vaarallista. Se oli kun toi hepat karkas. No onneksi Loiste ja Bessi tuli takaisin, mutta nyt meidän ratsastusleiri menee pilalle. Niin. Potku ja ruska on tullut takas. Mitä? Pistä se kuvaa. Se kuvaa. Okei, otetaan tää uudestaan. Odota. Nyt mä vapautan sut. Mennään pois. Okei, toivottavasti siellä ei oo ketään. Okei, toivottavasti siellä ei oo ketään. Mitäs täällä on? Ei vitsi! Sussa on vaikea pysyä vitsin kanssa. Heppojen kartsinaan. Odota, no nyt se oikeesti. Toi tulee siihen elokuvan loppuun.